Hemmo tässä, morjesta. Ja tervetuloa mukaan Asettautui kanavalle. Tänään päästään palaamaan eittämättä mun ehdottoman lempiaiheeseen kautta lempiasejärjestelmään, eli revolvereihin. Me ollaan aiemminkin puhuttu jo revolvereilla ampumisesta, revolvereilla lataamisesta, mutta meillä on pari vielä semmoista hyvin keskeistä revolverin lataustekniikkaa, mitä me ei olla käyty läpi, niin tänään käydään läpi niistä toinen. Eli tässä tapauksessa se, mitä tarkoitetaan, niin on niin sanottujen speedstrippien käyttäminen revolverin lataamisessa. Revolverin lataaminenhan noin muutenkin niin kuin revolverin ammunnassa ihan äärimmäisen keskeinen taito, koska nämä on aina tyhjiä, jolloin näillä totta kai pitää osata ampua nopeasti ja tarkasti, mutta sen lisäksi nämä pitää osata ladata suhteellisen nopeasti ja tehokkaasti, koska 6, 7, 8 laukauksen jälkeen niin ne on aina tyhjiä. Ja se, joka osaa ladata ne kaikkein nopeiten, pystyy sitten totta kai ampumaan sen kokonaissuorituksen kaikkein nopeiten. Mutta mennään siihen päivän aiheeseen, eli speedstripit. Revolverin lataamiseen on erilaisia pikalatureita, moonclippeja, tämän tyyppisiä juttuja, mutta yksi myös tosi käytetty asia on tämä niin sanottu speedstrippi, joka kaikessa yksinkertaisuudessaan tarkoittaa siis sitä, että teillä on laitettu nuo revolverin patruunat tämmöiseen kumiseen lärpyttimeen yhteen putkeen. Ja tätä käyttämällä me pystytään lataamaan tämä ase tehokkaammin, mutta sen lisäksi se hyöty, mikä tämän tyyppisessä latauslaitteessa on, verrattuna nyt vaikka irtopatruunin käyttämiseen, niin on totta kai se, että nämä paukut on aina tässä yhdessä nipussa, aina oikein päin, ja tämän esille ottaminen ja sitä kautta se lataaminen on totta kai myös helpompaa kuin se, että kaiveltaisiin vaan irtopatruunoita jostain taskun pohjalta. Mutta mennään sitten siihen itse tekniikkaan. Kaikkihan lähtee siitä, että me ollaan ammuttu muutama laukaus ja me halutaan ladata se ase. Niin aivan ensimmäisen revolverin tapauksessahan me avataan rulla. Nyt kun kyseessä on Smith & Wessonin revolveri, niin rullahan aukeaa työntämällä tätä vapautinnastaa, vapautinsalpaa eteenpäin ja painamalla täältä rullan toiselta puolelta se rulla auki. Sen jälkeen otetaan se ase tämmöiseen hevariotteeseen tähän meidän tukikäteen ja tarvittaessa, jos siellä olisi vanhoja hylsyjä siellä aseissa, niin vapautetaan ne vanhat hylsyt tuolta rullasta joko painamalla ektoritapista tuosta peukalolla, tai toinen vaihtoehto, mitä aika paljon käytetään, etenkin Jenkessä, kun opetetaan tämmöistä tosielämän revolverin käyttöön, niin on se, että lyödään tuohon ektoritappiin tukikädellä. Toi on tekniikka, mistä itse en ihan hirveästi välitä. Ensinnäkin tämä peukalon käyttäminen on nopeampi sen takia, koska nyt kun me ollaan ammuttu sillä aseella, tuodaan tämä ase tähän tukikäteen ja tällä tukikäden peukalolla vapautetaan ne hylsyt, niin tämä mun asekäsi voi mennä jo hakemaan niitä uusia paukkuja. Sen ei tarvi ensin vapauttaa niitä hylsyjä, vaan se voi olla tekemässä jotain muuta. Toinen syy siihen on se, että tämä ektoritapin lyöminen on siinä mielessä vähän huono, että jos sä tuut tähän huonossa kulmassa ja tarpeeksi hakkaat, niin sä vaan vahingoitat yksinkertaisesti sitä sun revolveria. Se argumentti tämän peukalon käyttämisessä on se, että tämä on hienomotorinen liike ja tuohon vaikeampi osua kuin kämmenellä tuohon tappiin. Niin joo, totta kai se on totta. Mutta emme ainakaan itse ole kokenut sitä mitenkään huonona asiana tai semmoisena niin oikeasti käänteen tekevänä asiana. Jolloin vapautetaan jollain noista tavoista nuo hylsyt ja sen jälkeen pyöräytetään se ase tähän noin rinnan korkeudelle. Voi olla alempanakin, mutta varsinkin että te näette tämän, niin tuon tässä tapauksessa tähän rinnan korkeudelle valmiiksi lataamista varten. Haetaan se meidän speedstrippi, joka tässä tapauksessa on tuolla mun ihan perustaskun pohjalla. Ja sen jälkeen aletaan lataamaan tätä asetta laittamalla tuonne 2 paukkua kerrallaan tuonne rullaan. Eli 2 paukkua rullaan ja sitten taittamalla tätä speedstrippiä me saadaan vapautettua ne patruunat tuonne rullan pohjalle. Pyöräytetään sormilla rullaa eteenpäin, että saadaan seuraavat 2 pesää siihen tarjolle. Ja laitetaan sieltä rullasta taas, tai sieltä speedstripistä taas ne 2 seuraavaa tuonne rullaan. Pyöräytetään lisää ja sitten laitetaan ne viimeiset 2. Vapautetaan ne ja hävitetään se speedstrippi ja laitetaan rulla kiinni. Tämä on nyt tässä tapauksessa 7-paikkainen revolveri, eli jos me haluttaisiin laittaa sinne noin kaikki pesät täyteen, niin sitten pitäisi vaikka toisesta speedstripistä laittaa se viimeinen tonne. Tai sitten olla 7-paikkainen strippi, mutta tässä tapauksessa noin 6-paikkaisia, niin tonne jää nyt se yksi pesä tyhjäksi, joka käännettäisiin kello 12, jotta se tyhjä laukaus ei tulisi sitten sinne laukausten väliin. Ja tosiaan, kun tuossa mainitsin, että sieltä speedstripistä pystyy ottamaan yksittäisiäkin patruunoita käyttöön, niin se on ehdottomasti yksi tämän kyseisen lataustavan parhaita puolia, on se, että pikalatureissa ja moonclipeissa me lähtökohtaisesti joudutaan dumppaamaan ne kaikki sen laturin paukut sinne rullaan kerralla. Mutta ei näissä, vaan jos teidän tarvitsisi käyttää sieltä vaan vaikka yksittäinen patruuna, niin te pystytte laittamaan vaan se yksittäisenkin patruuna tuonne rullaan. Ja siitä päästäänkin semmoiseen mielenkiintoiseen nyanssiin tai mielenkiintoisen tekniikkaan, minkä näillä pystyy tekemään, mitä mun klipeillä ja pikalatureilla ei pysty. Eli niin sanottu revolverin taktinen lippaanvaihto. Taktisella lippaanvaihollahan tarkoitetaan yleensä sitä, että sä oot ampunut muutaman laukauksen ja sä haluat vaihtaa sinne aseeseen
esim. Täyden lippaan saadaksesi maksimikapasiteetin siihen aseeseen sitä varten, että sä tarvit sitä asetta myöhemmin jossain toisessa tilanteessa. Niin lähtökohtaisesti revolvereihin ei mielletä tehtävän taktisia lippanvaihtoja tai taktisia lataamisia, mutta speedstripeillä ja irtopatruunalla se itse asiassa onnistuu. Ja se miten se menisi, niin jos me oltaisiin ammuttu nyt pari laukausta, ja meillä tulisi sellainen fiilis, että okei, nyt mä haluan tehdä niin sanottu taktisen lippanvaihto, eli täyttää tuon rullan siltä varalta, että mä tarvin sitä myöhemmin johonkin muuhun tilanteeseen, niin se tehtäisiin yksinkertaisesti vaan sillä tavalla, että avataan tuo rulla, työnnetään ejektoritapista just sen verran ylös, että me saadaan sieltä ne ammutut hylsyt, ammutut paukut ylös, otetaan ne ammutut paukut sieltä pellolle, heivataan ne, haetaan tässä tapauksessa nyt tämä speedstrippi, voisi olla myös irtopatruunoita, mutta tässä tapauksessa tämä speedstrippi, ja sen jälkeen laitetaan rulla kiinni, jatketaan toimintaa. Noin yksinkertainen temppu. Kuitenkin tässä on yksi asia, mikä pitää ehdottomasti ottaa huomioon tuossa taktisessa lataamisessa, taktisessa lippanvaihossa, niin on se, että mihin suuntaan sun rulla pyörähtää. Koska se riippuu nyt siitä käytettävästä revolverista, mikä sulla on. Eli nyt kun on Smith & Wessonin tapauksen, niin sehän pyörii vastapäivää, jolloin jos mä olisin ampunut ne pari laukausta ja mä nyt avaan tämän rullan, niin luonnollisesti mun pitää ottaa ne paukut, jotka on täällä vasemmalla puolella, jotta sieltä lähtee nimenomaan ne käytetyt hylsyt. Nyt kun ei ole ammuttu, niin nämä on ihan kovia paukkuja. Mutta jotta mä saan ne käytetyt paukut sieltä pellolle, enkä ota vahingossa sieltä väärältä puolelta, eli tässä tapauksessa oikealta puolelta semmoisia paukkuja, mitkä on vielä ampumattomia, ja lähde sitä kautta lataamaan sitten niitä kyseisiä pesiä. Ihan vaan tuommoinen niin kuin yksityiskohta, mutta ihan älyttömän tärkeä yksityiskohta. Totta kai, jos kävisi sillä tavalla, että me otetaan sieltä väärät paukut, niin sitten vaan uutta tilalle, mutta se tavallaan niin kuin tuhoisi sen pointin, että miksi tuota taktista lippaanvaihtoa tehdään. Sen lisäksi, että speedstrippejä voi tosiaan käyttää tuolla tavalla niin kuin lataamiseen ja aseen täydentämiseen, niin näiden hyvä puoli on totta kai myös se, että kun revolvereillahan pystyy ampumaan paljon erilaisia patruunoita. Se voi käyttää kaikkia haulipatruunoista reikäpäihin ja eri magnumlatauksia, siis voi olla paljon erilaisia patruunoita. Ja halutessa sähän voit laittaa tämmöiseen yhteen speedstrippiin erilaisia paukkuja ja laittaa sieltä vaan ne, sen tyyppinen paukku sitten sinne rullaan, mitä sä just sillä hetkellä tarvit. Eli tehdään vähän tämmöinen taktinen lataaminen, mutta vaihtaa sinne samalla patruunatyyppiä. Hyvin vastaavasti, mitä pystytään haulikolla tekemään. Voi olla semmoinen asia, mikä on tarpeen, jos käytetään enemmän erikoispatruunoita siinä sun aseessa, kuin sitten tuota, aina vaan sitä yhtä ja samaa. Näitä speedstrippejähän voi käyttää totta kai eri revolverimalleissa. Ne on jo siitä hyviä, että ne ei ole mitenkään niinku nirsoja sen suhteen, että mikä se sun ase on. Se on enemmän vaan tekniikkakysymys, että sä osaat sitten ladata sen sun oman kyseisen asemallin. Mutta sen lisäksi sitä voi käyttää eri kalibereissa. Eli nämä on nyt, tämä on 357 Magnumin nopaku, mitä on tähän mennessä käytetty ollut 357 Magnumeita, ja nämä on nyt 44 Magnumeita. Eli nyt jos sulla olisi 44 revolveri, niin täysin sama idea, täysin sama toimintaperiaate, mutta vaan isompaa paukkua, isompaa revolveria. Noin, hyvin yksinkertaisesti tuossa speedstripin käyttäminen. Revolverin lataaminen on ehdottomasti taito, mikä kuuluisi osata, jos revolverilla ampuu. Ja jos ei revolverilla ammu, niin sekin kannattaisi korjata, koska nämä on siis, tämä on paras asejärjestelmä, mitä maailmassa on. Nämä on ihan älyttömän mukavia ampua. Ja nämä on tosi mielenkiintoisia, koska näihin liittyy niin paljon muutakin kuin vaan se ampuminen. Sulla on yksi toimilaukaus, sulla on kaksi toimilaukaisua, sulla on erilaisia latauslaitteita, kuten munklippejä, pikalatureita, speedstrippejä, ihan perustaskujen, patruunataskujen ja vyölenkkien käyttämistä ja näin eteenpäin. Sitten näissä on tämmöisiä erikoispiirteitä, kuten esiin tuo taktinen lataaminen ja tämän tyyppisiä juttuja. Jos revolveriammunta on se, mikä kiinnostaa ja haluat päästä kokeilemaan paljon erilaisia revolvereita ja erilaisia lataustekniikoita ja oppia nimenomaan ne oikeat tekniikat erilaisten vehkeiden takaa, niin asetaidon revolveritaitokurssi on silloin se, mitä suosittelee lämpimästi. Seuraava on nyt tänä kesänä, siinä on muutama paikka vielä jäljellä, niin jos nämä vehkeet kiinnostaa, niin nähdään sitten siellä. Mutta mulla ei muuta tällä kertaa, niin ei muuta kuin nähdään ensi kerralla.